후후였다. Voi siellä on kolme artia. Nope. Kolme artia, täällä kolme ja taas korppari grille. Mitä? Kaksi! Korppari grille. Manu is with you. Do not falter. Joo, vähän heikosta opessa. Oho. Sinne grille kuoli. Ei kun Scorpion G kuoli. Ne molemmat kuoli. Extra score. Loader is injured, he's moving slowly. I mean, I guess it's true. Pystytään mitään tekemään järkeä.